Lahden torityömaa on ollut rakennuskohteena teknisesti vaativa. Perustamistöitä ovat vaikeuttaneet alusta saakka arkeologiset kaivaukset. Niissä on tutkittu Lahden vanhaa historiaa. Työmaa on ollut haasteellinen ja vaativa. Sen ympärillä on pyörinyt paljon intohimoja ja kiistoja. Se on ollut myös yksi kontrolloidummista työmaista, joissa olen käynyt. Meillä oli Salmisaari, sitten tuli Mikkelin tori ja viimeinen sitten on nyt tämä, tommonen isompi. Niin. Siinä on joo. Tommonen 2000 neliö mesta ei ole enää kovin iso. Eihän se olekaan, että sopivia välissä tehdään. Niin. Suurimmat vaikeudet, mitä meillä on ollut, että meillähän myöhästyi tämä aloitus aika paljon. Sillä lailla, että se siitä, kun meidän piti kesäkuussa päästä aloittamaan, me päästiin ensimmäiset kivet laittamaan elokuun, mitä se oli, lähemmäs puolta väliä. Niin, totta kai se silloin kiusaa aika paljon, että kun siitä kesä-heinäkuusta siirtyy marras-joulukuulle. Että tässä on kaiken kaikkiaan reilusti yli 10 000 yksikköä kiveyksiä ja meillä on 5 kuukautta luvattu, että 5 kuukauteen me tehdään tämä homma. Me oikeastaan saadaan tehtyäkin, että tämä on ollut ihan, että siinä on ollut muita ongelmia tuossa niin kuin yleensä vaiheessa tässä ennen kuin päästiin kiveyksiä tekemään. No, meillä on tällä hetkellä täällä niin omia asentajia 10 kappaletta, 2 aliurakoitsijan kaveria tekee betonikivihommat. Sauma on siekka, joka on kivitulkkaa. Tiivistetään täryllä. Kuiva tiivistysmassa uppoaa hyvin saumoihin ja onkaloihin. Kiviurakka on hieman myöhässä alkuperäisestä aikataulusta, mutta niin taitaa olla koko työmaakin. Torikiveyspinnan korot ja kaarat ovat vaativia. Erittäin tarkkaan on ennakoitava tärytyksen ja jälkipainomen jälkeinen lopullinen taso. Myös kivien asennus on tehtävä sopivaan tiukkuuteen ja määrätyn paksuisella asennushiekkakerroksella. Asennuskuvion ja saumojen ja kaarien onnistuminen vaatii kivien valitsemista. Samaan riviin mahdollisimman saman levyisiä ja saman paksuisia kiviä. Näin asennushiekkaan kohdistuu tasainen pintapaino ja painomat ovat hallittuja. Talvella on asennustyötä mahdollista tehdä lämmitettävässä teltassa, vaikka kivimies kestääkin tarvittaessa sadetta ja pakkasta. No onko sulla sitten, kun sinä olet tullut näitä asennushommia täällä tekemässä, niin mitään erityisiä ongelmia tullut vastaan teknisesti tai tämä menee rutiinilla, onko nämä? Ei, kun se on ihan tavallista työmaa, että Joo. Kivit vaan paikalle ja ei siinä muuta ongelmia ole ollut. Joo. No eniten minua ihmetyttää se, mitä mä nyt kuulin oikeasti, että te vedätte jopa 34 noppakiviä täällä 8 tunnissa ilmeisesti, oliko ne? Vähän Se pidempiä on. päiviä. Joo, vähän pidempiä kumminkin. Joku tee nopeammin, niin joku vähän hitampi, mutta suunnilleen se 8 tuntia on se asennusaika ja sitten vähän aikaa on tuommoista kävelemistä ja lätkemistä ja tämmöistä. Siinä olisi aika paljon oppimista näillä monilla suomalaisilla kivimiehillä teille. No miten te pidemmän päälle, kun teette näin kovalla tahdilla tätä työtä, niin miten luulet nivelteen kestävän ja selän pysyvän kunnossa ja polvienkin pysyvän kunnossa? No, joo. Ei ne ole pysynyt kunnossa. Joo. No, en tiedä sitten. Ehkä sinä joudut joskus tulevassa tarkentamaan sitten työtäsi, mitä tulet tekemään, jos polvet ei kestä. Niin ehkä.
Mutta toisaalta kyllähän ne kestää sillä, että jos on mahdollista tehdä vähän monipuolisempia hommia. Siis Niin just se, että muuria välillä, portaita, tasopintuja. Mä luulen, että sillä sä pääset pitkälle. Kyllä. Parhaansa päurakoitsija tehnyt, että päästäisiin tekemään. Että kyllä meillä vaan on jonkun verran taukoja tullut tässä matkan varrella. Mutta Miten jos taukoja on tullut, niin oletko saaneet työvoiman niin siirrettyä muille? ollaan jo, tässä on ollut se onni, että he on teettäneet meillä aika paljon sitten muita kuin kivitöitä. Että meillähän pojat on tehnyt timanttiporauksia, piikkauksia, betoniraudotuksia, kaikkea tämmöistä.